Hi girl! Mut on kysytty tosi paljon, kun mä tekisin uuden postivideon, niin mä ajattelin, että miksen mä voisi tehdä, joten tästä tulee nyt postia numero 2. Aloitetaan ihan, mulla on täällä läjä kaikkia. Aloitetaan vaikka tällaisista. Ooh, honey! What's happening? Ihana kuori. Kattokaa. Täällä on teetä. Mistäköhän se johtuu? Yksi tyttö sai teetä liikaa, niin se hukku niihin. Täällä on muumiteetä, aivan kaikkea ihanaa. Kiitos. Tee tulee tarpeeseen. Täällä on kirje. Hi girl, kun löysin sun kanavan, en ollut ikinä varma tykkäsinkö sun videoista. What? Mutta kun oon katsonut sun videoit, tajusin, että oot tosi fabulous. You got it right, honey. Jos luet tän videolla, niin olisi pari kysymystä. MP cheerleading. Mä en oo mitään cheerleadingia itse harrastanut, mut siis niinku varmaan hauska laji. Ne, jotka sitä harrastaa. Ala-asteen traumaja. No en mä nyt, mulla tuu heti mieleen mitä ala-asteen traumaja. Ei mulle tuu nyt mieleen. Voisitko tehdä pitch challengein? Tätä on kysytty joskus aikaisemminkin tehdä pitch challengein, mut mä en tiedä niinku, että onks tää ihan mun juttu. Mut pitää kattoo, ehkä mä teen sen jossain vaiheessa. PS, oot niin Dior. Voi kiitos. Bye bitch. Yks kysytty on kirjoittaa sulle kirjeen, sen pää vaan tipahti. Niin voi käydä. Yritin olla fabulous ja laittaa hajuvettä, mut se ei onnistunut. Ihania teihetkiä, oi kiitos. Ja täällä on Dior. Ja täällä on näköjään näytepakkauksen tämmönen Garnier for Acne 2-in-1 wash. Tällain. Ja sit täällä on Dior. Hää niin. Voi kiitos, tää oli ihana. Sitten seuraava. Tää on tämmönen kirje. Teemulle eli Diorille. Täällä on koristeltu tällaisilla strasseilla vai mitä nää on. Tällaisia timantteja. Let's see. Open up. Moi Teemu, ihailen sua todella paljon ja on Janikan paras kaveri. Nyt on Janikan kaveri kyseessä. Mun silmät melkein räjähtää, kun katsoit sun video ja aina kun teet uuden videon, mun pitää aina katsoa alusta loppuun. Oot todella söpö ja Dior on ihailussa siitä asti, kun hain sut ensimmäisen kerran. Hain sut näin. Mä en osaa oikeesti lukee. Siis näin sut ensimmäisen kerran, eikä hain sut. Hänni. Ja olin silleen, että onko toi tyttö vai poika, tee Petra. Oi oi, kiitos Petra. Tiedän kyseisen henkilön, joka tämän lähetti. Kiitos Petra, oli ihana kirje. Seuraava kirje. Tää on tällai. Jää, ylläri, täällä on teetä. Täällä on tällai matka meikkisuti. Tällai pieni, ihana. Sitten on toinen tämmönen matkasuti, tällai puuterisuti. Täällä on kaksi kirjettä, vai onkohan tää toinen piirustus? Katsotaan tää kirje ensin. Heippa, täällä kirjoittelee 11V-tyttö. Löysin sut Piritan kanavan avulla, joten varmaan arvaat, mikä oli ensimmäinen video, mikä sulta katoin. Eli varmaan se UV-meikki-video taisi sit olla. Ja sitten jäin sun videoihin koukkuun. Sulla on sairaan ihanat hiukset. Voi kiitos, nyt kehutaan tosi paljon. Sun paras video on ehkä, koska en saanut päättää 100 random kysymystä. Siis aika jännä, kun tosi monet sanoo, että 100 random kysymystä on heidän lempparivideo, mutta se ei ole mun henkilökohtainen suosikki mun omista videoista. Et monet kysyy sitä, että mikä on mun lemppari, ja mä aina sanon sen 35 random kysymystä. Ei ku. Aivan sama. Whatever. Toivottavasti sä oot selvää, koska kisut tulee taas videoon. Ne on vaan niin ihania. Teetän lisää postivideoita, ne on tosi kivoja. Mukaan laitoin piirustuksen ja jotain pientä. Oot super ihana, sun videot on päivien piristys. Salkea videolla. I already did, so... Aivan ihana kirja, kiitos. Ja noista kisuista kysytään tosi paljon. Ja kisut on aika lailla viikonloppuisin mun täällä tykönä, jos mä en sitten ole Helsingissä tai muualla, niin täällä ne aina on. Ja kyllä mä niitä kuvailen aina, varsinkin jos mä kuvaan maideita, niin ne tulee näkymään. Sitä oli joku piirustus vielä. Honey. Dior. Seuraava. No niin, nyt mä remin tähän hajalle. Oh, what a surprise! It's tea time! Näytää venäläistä vissiin. Jotenkin mä luulisin. En mä tiedä. Kai nää on. Näin on kirjoitettu niinku suomeksi sitten, että mitä nää on. Täällä on kirsikka, sitruuna, bergamot. Kiitos. Nää onkin sellaista, mitä Suomesta ei välttämättä saakaan, niin pitää kyllä ehdottomasti testata. Oh, honey, täällä on paljon tekstiä. Täällä tulee kuva. Hi girl. Yksikin Teemu unohti lukea tän kirjeen videolla, niin se puhelin tuli taas täyteen valtikan kuviin. Yhdenkin tytön kamerulla oli täynnä vaan valtikan kuvia. PS, noi teet on Venäjältä. Mä arvasin, että ne on Venäjältä. Hi girl, täällä kirjoittelee 10V-tyttö Kontiolahdesta. Kontiolahdesta? Mä saan lukea. On seurannut sun videota siitä asti, kun sun eka video tuli YouTubeen. Rakastan sun videota, koska oot niin persoonallinen, kaunis ja inspiroiva. Ei kannata välittää niistä
jotka sanoo vaikka vitun homo, ne haluaa vaan huomioon ja on Karja Kuok noin fab, honey I know. Laitan teitä, etkä sä tykkää siitä. Mistä se johtuu, että kaikki tietää, että mä tykkään teistä? Kun katsoin sun Fab Normal Activity, niin voin sanoa, että sain monesta kohtaa melkein sydärin. Sano Henrylle terkkoja Nelliltä. Täysin sydämin Nelli, bye bitch. Tällä vielä Dior, bye bitch. Voi kiitos. Mä luulen, että terkut välittyy Henrylle videon kautta ja kiitos tosi paljon. Ihanaa, että oot tykännyt mun videoista. Sitten seuraava. Täällä on tällai. Täällä on tällai kuvaa. Täällä on kirje. Ja täällä on teetä. Ylläri. Hey girl, katsoin sun videoita alussa silleen vähitellen, mut sit jotenkin napsatiin. Rupesin kattoo vaan enemmän ja enemmän. Rakastan sun tapaa meikata, koska vaan osaat. Ja muutenkin oot niin fab. Sun storytime-videoita on maailman parasta kattoa, koska puhut niissä niin rauhallisesti ja niistä tulee aina hyvä mieli. Oot tosi kaunis, se on ihanaa, kun rohkaiset toisia olemaan omia persooniaan ja pukeutumaan kuten halaa. Halaa. Mistä kun puhuu vaan. Haluaa. Rakastan sua. Kiia. Onks tää joku tuoksu tälleen? Ei oo. Tää näytti semmoinen. Vai onko? Conspiracy. Voi kiitos. Ihanaa, kun oot tykännyt kattoo videoita. Ja puhunko mä mukaan rauhallisesti storytime-videoilla? Mun mielestä tuntuu, että mä niinku höpötän ja huuan niissä. Sitten on tällai. Mietin kauan, että onks mä tilannut jotain niinku... Mä välillä tilaan eBaystä jotain tai jotain, kun tää näyttää just semmoselta. Katsotaan, mitä täällä on. Oh my god! Joku on tilannut myös kaulakorun. Ainakin mä luulen, että tää on kaulakoru. Let's test it out. Get out of my way, bitch. Sopiikohan tää mun outfitti? Tää on tällainen statement-koru. Jos mä pidän tätä tän videon ajan. Kiitos. Aivan ihana. Nyt mä en tiedä yhtään, kun se lähetti tai tossa ei ollut nimeä. Mut joku sen on lähettänyt. Kiitos tosi paljon. Sitten on tällai. Onks noin kissoja? Ei, onks noin tää Little Pet Shop? Mä luulen, että ne on niitä. Onkohan yhtään kirjettä, missä ei oo teetä? Täällä on Finingsin vanilja, tein aina näyttää tosi herkulliselta. Sitten täällä on kirje. Eka toi puoli, okei. Okay. Eli olen väärällä puolella. Täällä on paljon tekstiä. Moi Teemu, saa lukee video. I'm already reading, honey. So. Oot yks mun lempitubetteista. Sulla on ihan parhaita videoita. Olin ihan yllättynyt, kun kuulin, että asut Kalajalla. Niin siis mäkin asun. En oo vielä ainakaan tän kirjan, ennen tän kirjan kirjoittamista sattunut bongaa sua mistään. Ja muuten, jos sut näkee jossain täällä Kalajalla, niin saaks tulla morottaan? Sano Jalikalle terveisiä. Toivottavasti tykkää tosta teesti, joka laitoin sulle. Sori, ei ollut muuta. Ei haittaa, honey. Niin joo, mulla on sulle tarina. Tää on aika pelattavaa. Katoin aluksi vaan satunnaisesti sun videota. Sitten tajusin, etten tilaa sua, menin tilaan, mut se oli liian myöhäistä. Liian myöhäistä? Mitä? Mun puhelin räjähti. Aika monelle on käynyt näin. Ne ei muistanut tilata mua. Niin niiden puhelimet ja tietokoneet on vaan räjähellyt. MP tästä paperista. Paperi on niinku just mua. Honey, Hello Kitty, mikä voisi olla niinku enemmän mua. Monesti kun oot käynyt siellä kahvilla Minrose's, ite en oo päässyt vielä kertaakaan käymään, mut hei, bye bitch. Minrose's mä käyn siellä tosi usein, se on Kalajalla tällä kahvila ja mä tykkään siitä tosi paljon. Mulla on tällai, mitäs täällä on? Täällä on kynttilöitä, thank you honey. Oh my god, täällä on korui, onks nää niinku ite tehty, nää ainakin näyttäis siltä. Pitäis mun laittaa nääkin nyt. All about the fashion, baby. Mut tää ei oo kyllä käsikoru. Onks tää sellainen hiuslenkki? Tässä on niinku molemmissa päässä tällai. Oliks tää kirjettä vielä? On tää kirje. Mut se on tarttunut, kun tässä on tollaset niittaukset. Saankohan mä ehjänä sitä pois? Listen, bitch. If you're not going to open... Noni, nyt mä sain tän auki. Honey, tää on värikäs. Hi girl, mä oon sun Swan Tapulikaupungista. Ja sorry, kun mä keksin mitään kirjoitettavaa, mut mun mielestä sä oot aivan mielettömän kaunis. Ja paras tubettaa, The Swan. Täällä on kaikki piirustuksia, tällaisia pieniä. Voi kiitos. Kiitos kynttilöistä ja kiitos näistä koruista. Ihania. Sitten mulla on tällä kertaa nyt tullut pakettejakin, niin mä avaan tässä nyt pari. Ensimmäinen on tämmönen. Let's see, mitä täällä on. Mulla oli sakset tässä äsken, mä vannon, niin mihin ne nyt meni? Jos mä hajotan tän, mä rupean huutaa. Oh my god! Tää on ihan sikana teetä. Ihana. Täällä on Liptonin teetä. Sitten näitä Clippersia. Mä juon itse tosi paljon sitä Clippersin cream tea, sitä perus green tea. Sitä ostan tosi useasti. Täällä on Spice Up Chai Tea, Organic Earl Grey Tea, sitten Organic White Tea with Raspberry. Nyt ei ainakaan tuu oikeesti teestä pula, mut ei se haittaa, mä kulutan sitä niin paljon, että sitä on hyvä ollakin. Sitten täällä on vielä kortti, ihania teehetkiä. Dior, tee yks fanimuija Etelä-Suomesta, jolta melkein irtos pää. Hey girl, you really rock, ja tällai. Voi kiitos. Sitten mulla on vähän yksi isompi paketti tässä, mikä mä piti hakea tuolta, mut
Mä en oikeesti tiedä kuin hyvä on syödä ranskalaisia, jotka on niinku päivän vanhoja. Okei, eli täällä on tällainen, tää on aika iso. Tässä menee varmaan vuosi, että mä saan auki. Avasinkohan mä tän oikein päin? Mitä tapahtuu? Täällä on joku tällainen, mä veikkaan, että tää on joku taulu. Oh my god. Täällä on tämmösiä brain blasters. Mä oon kuullut näistä karkeista, jotenkin tää on vähän ruma täällä. Brain blasters, tämmösiä niinku karkkeja. Mä luulen, että nää on jotain niinku sellaisia kovia karkkeja, mutta onko nää sitten erilaisia? Ja tässä lukee, että kokeilee näitä videolla. Pitäisikö mun? Nää on niinku pekonit tarjottimella. So far so good. Pitäisikö tässä niinku tapahtuu jotain, koska tää pitäis näyttää olla jotenkin extra mega ylikirpeitä. Okei, ne on tosi hyviä, täytyy myöntää, mutta ei nää mun mielestä oo extra kirpeitä. Mulla on tietenkin hirveä karkin nälkä, mä oikeesti varmaan syön nää kohta. Täällä on lisää karkkia. Tää ei kyllä hyväksi mun hampaille, mutta mitäs väliä? Tää voittaa sitten tekarit tai joku hammaskuoret tai jotain. Täällä on tuttifrutin näitä konvehtikarkkeja. Kuitenkin sinä oikeesti jotain myrkytettyä, mä oon vaan silleen, nää. Whatever. Oh my god, Diorin kaulakoru. Myöskin Diorin sormus. Tän mä voisin nyt laittaa. Tää on tällai pupu, timanttinen. Sitten täällä on kirje ja tuolla on tollai, mä luulen, että tuolla on taulu. Moi Teemu. Etteikä muista minua, koska sulla on niin paljon faneja. Mutta lähetin sulle pari viikkoa sitten snapin, jossa kerron, että teen sinulle taulua. Ah joo, mä muistan. Itse asiassa muistan, siitä on kyllä jo kauemman aikaa, mutta mä muistan, että joku laittoi mulle tästä, että se tekee mulle taulua. Sain taulun valmiiksi, koska tein sitä koulussa ja pääsin kerran viikosta tekemään sitä. Mutta nyt se on valmis. Toivottavasti pidät siitä. Ja ajattelin, että voisin ostaa sulle vähän herkkuja, joten nautin niistä. Ehdottomasti nautin, jotenkin en oo syönyt karkkia niinku miljooniin vuosiin. PS, älä huoli, kaikki herkut on Diorilta. No sit totta kai ne on Diorilta, mutta onko ne myrkytetty? Se on eri asia. Love you, rakkaudella, Sara Vinkki. Muista varoa paparatseja. Voiko se olisikin niin helppoa vaan varoa paparatseja ja varoa niitä palan valemat. Täällä on nyt joku taulu vissiin. Mitäs täältä paljastuu? Teemu is the queen, oh my god, kattokaa. Dior, hi girl, täällä on kruunu, bye bitch, Teemu is the queen, ja sitten on tällasii, näkyykö tosta tällasii, aivan ihana, kiitos, täällä on takana made by Pinkki Vinkki, luinko mä oikein, joo, Pinkki Vinkki, ja täällä on hänen sitten sometiedot, Teemu olet paras, voi kiitos, tänä on ihana. Tää postivideo oli nyt tässä. Jos sun posti ei tällä kertaa valitettavasti päässyt tähän, niin ehkä sitten ensi kerralla. Mä luen ja avaan joka ikisen postin, mitä te lähetätte, mutta kaikki mä en valitettavasti pysty sisällyttämään tähän. Jos haluat lähettää postia, niin tiedot löytyy tuosta alhaalta mun posterestante. Tiedän tähän posterestarante. Ja kertokaa kommenttiboksissa, tykkäättekö te näistä postivideoista, haluatteko te mahdollisesti näitä lisää. Koska musta tuntuu, että siitä mun ensimmäisestä postivideoista kumminkin tykättiin aika paljon. Nähdään ensi videossa. Bye bitch. Yksikin tyttö söi liikaa karkkia. Niin sä happaat mätäni.